Niin, terve pysy siinä ja nyt puhutaan pelistä, mitä pelaamme. Pelaa Lolia, joka on League of Legends. Sitten pelaa joskus Flatoutia, mutta saa ottaa kaveriksi Loli, se on nimi Andonko3. Ja voitte laittaa kommentteihin, tee omia nimeä ja levoja ja tälleen, että niin ja niin, muistakaa sitten laittaa kommentteihin, että mitä mun pitäisi kertoa niin ensi jaksossa ja oikeasti kun mä niin tykkäisin siitä, että te laittaisitte niitä. Kello on nyt ehkä 11:30 yöllä. Ja jos vähän aikaa sitten pelasin Lolia. Mä en tiedä mitä puhun, kun mulla ei ole mitään semmoista kun asiaa, kun mä haluaisin vaan, että te laittaisitte niitä kommentteja ja tälleen, että niin. Toivottavasti tykkäsitte, että sain